Eikö säkään oikein ymmärtänyt, mitä nuo termit tarkoittaa? Mä oon Flashnoden uusi työharjoittelija Meeri, ja mulla on just sama tilanne. Uusi tekniikka on käytännössä tehty helpottamaan just meidän arkea. Sitten sille annetaan nimi, tyyli, integraatio, ja sitten tulee semmoinen olo, että ei, kiitos, en minä, kyllä minä ilmankin pärjään. Meidän ei pitäisi pelätä näitä sanoja, näitä termejä. Nehän on meidän arkea helpottamaan, eli käytännössä mä säästän aikaa. Kuka meistä voi oikeasti rehellisesti sanoa, että muutama lisätunti viikkoon, niin ei kelpaisi. Lue siis mun blogi. Mä oon yrittänyt selittää nämä asiat mahdollisimman helposti, koska mä en puhu insinöörikieltä. Mutta jos sulla jää jotain kysymyksiä tai et ole ihan varma, mistä on kyse, mutta haluat tietää lisää, niin ota meihin yhteyttä. Vaikka jo tänään.